No niin, tervetuloa taas olisi Konstaatus täällä. Nyt olisi tarkoitus ruveta näsmäämään. Ja mun tabletti meni rikki. Sanotkaa mitä mä teen sinne. Mä teen sitä videoa. Joo, aloitetaan. Voit aloittaa puhumaan. Moi kaikille. Joo. Mä oon Eetu. Kannattaa tilata mun kanava, se on Epsu09. Joo, menkää tilassa. Juu. Kannattaa rendiputteli. Joo, palataan frendipätteen. Otetaanpas tämmönen dekki. Eli tämmönen. Taas sellainen, että tässä ei oo yhtään akinavitoskoa. Tossa. Kortteja. No niin, tukana. Juu. Vähän eilen pelattiin rendiputteleja illalla. Niin. Ja sitten edelleen mä oon Lomapihatissa. Teen mun toisen kaverin kanssa ehkä huomenna videon. No huomenna mun on itse asiassa ehkä pakko tehdä, jos huomenna mä tuun takas sinne Kannasniemelle. Ja sanotkaa, onko Pokemon Go hyvä päivitys vai sokokea. Niin mä tiedän, teeks mä sitä vai enkö. Onko sulla legee? Epistä. Muita legee tekisi. Tämä vaan. Näin mä tein kunnolla. Se ei torin se auto. Kato. Kun farmi tuli eteen. Et se saanut tossa niin. Tää on oikeesti ärsyttävin dekki koskaan. Joku vitsi huttidekki. Joo. Joo. Jos Niko _22 katot tätä videoa, en mä muista onko se kertaa mun kanavaa hänelle. Jos katot tätä videoa, laita vaikka kommentteihin tai WhatsAppissa viestiä. Pelataanko sun kanssa tupes tai no videon friendipätkinä. En edes muista, olis mä kertonut sitä kanavaa. Jos olen niin, ilmoita. Tää on kyllä aikamoinen matsi. Mä en oo lähtenyt yhtään hyökkäämään. Loikkoa hyökkäyksen. Niin sä vaan vedät suhakimuksia. Sullakimuksia. Tullakimukkia. Mulla on jostain syystä nakaa taas näskojana. Oho, toi vaan spawnas toi panguun. Siinä et mä en edes nähnyt, että sä laitoit sen niinku tonne sinne. Oh yeah. Nyt meikäläinen hyökkää. Yeah. Ai jaa. Senhän nakaa, netti nakaa, mut mä voitin kumminkin, vaikka netti nakaa. Ensimmäinen matsi voitettu. Mäkin on legendaaruja. Niinku ikinä. Ei mullakaan tuu tänne hommaa. Mut tappoi hontekään. Ei nyt mä sen teen. Monella laitan tekin. Pelataanko mä samoin tekein? Ei, kun se sulla on ihan leveä. Joo, pelataan. Koska ei se on leveä. Se on samat nevuuset. Ai teetkö sä? Joo, tehdään jaas samat digit. Koska ne on kumminkin saman nevuusia frendipäteissä. Joo, ilmeisesti. Otatko mä uunin pois? Okei, mä otan sen takas.
vieras. Mie. Rakentin kaikki jo. Mitä mulla voisi olla? Ai uuni on tossa. Eiku Xbox. Tämän tilalle. Näin. Expo. Sitten Barbarian Hood. Tossa. Sitten mihin se myös tulee tohon. Ja sitten Expovi. Missä se on? Tässä. Noin. Sitten Cannon. Onko se muuten jotain? Ei. Cannon. Se on kommoni. Tässä. Ai tossa. Joo. Sitten, joo. Ja sitten Tombstone. Ei, Tombstone. Miksi mä menen alas tätä tietoa johonkaan? Okei. Eikö laat puolesta? No. Tossa. Ai tossa. Joo. Aivan sama. Ei. Joo. Ja taaskaan ei oo tullut vähänkään videolla. Ja nyt tuli vähän muita tehokkaa. Sofi tosta. Ei tuu varmaan hyvää materiaalia. 3 minuutin päästä se alkaa. Se juttu hommani. Tää on vitsin huttidekki. Miks tää on huttidekki? Joo. Saanko tuoda tätä koko ajan? Tämä voin tehdä jotain muuta kivaa. Joo, mä oon nyt. Toi on ärsyttävää, kun tänne tulee ihmisiä lukuja, menee ihmisten takia pihalle. Tai noita kahta. Muuten, miksi sä et puhu mitään? Ei oikein nyt Joo. Mulla häviää, varmaan häviää. Kengä. Sulla. Mullahan se on varmaa, mutta mistä mä puolustan kunnolla tätä ruota. On. Mutta nyt mä puolustan. Pistetään ton varmaan 90 kohti. Mäkin puolustan näitä mun taloja. Ei saa hyötyä. Kato ku pitkä täällä on. Joo, huomaan. Hyökkää kummastakin suusta. Toista suusta. Okei. Aikamoinen huttidekki. Nyt tässä ei kannata mennä ainakaan normiin päättyneelle. Tässä tulee varmaan saapeli. Ei tuu. Mä saan ton yhden tornin alas vielä. Sit. Ne jatkoa jalla. Joo, mä tänne taas tulee kumminkin saapeli. Nyt kummenia. Voisi tehdä... No! Joo, tässä huomaa moikkaa. Moikka!